No niin, morjesta kaikki ja tervetuloa Mikeboxin pariin pitkästä aikaa. Hei, nyt on semmonen juttu, että mä lähden lähes Prahaan tänään, eli itse asiassa tarkkoja ollaan niin 3,5 tunnin päästä. Elikkä homma nimi on se, että mä lähden 5 päivää yksin Prahaa seikkailen ja katselen, että mikä meisinki ja kuvailee vähän tämmöstä niinku My Day-tyylistä vlogia, mikä on ehkä mun kanavan niinku kuva tai mitä kaikki olettaa, että sinne tulee My Day. My fucking day. Tää loma on kohta lusittu, vielä on 1,5 viikkoa jäljellä, että otetaan sen kunneksi yksi kuikka oluesta. Ja kuten huomaat, että mä puhun aika nopeesti, koska mä oon tottunut tekee snappeja tässä lähiaikana, niin tuntuu, että hirveä kiire koko ajan puhuu, mut ei se mitään. Valmistautunut täällä Prahaa matkaa, kun on vähän raaka-ainetta ja homma rullaa sitä rataa eteenpäin. Semi-kriisi, lataanko mä tän typerän näköisen olkihatun päähän, niin tää mun lomahattu, sillä nimellä tää kulkee, vai sit ihan toi perus piece of shit käppi päähän. En tiedä kumpi olisi enempi hyvä juttu, mutta en tiedä. Katsotaan. Saatana. Mä tuun siihen tulokseen nyt, että mä laitan tota niin tää saatana olkihatu silläkin uhalla, että mut ryöstetään turistina tuolla, mutta who cares? Niinku legendaarinen hissu hietalasti sano. Mutta tosiaan joo, ei siinä mitään, kamat alkaa olla kasossa ja vielä odottaa hetket, Kati tulee, niin saa nakata mut tonne lentokentälle, niin nähdäänpä siellä sitten. Mitä vittua, nyt ollaan ihan kuistilla. Eli tulin tähän hotelliin eteen. Piti ottaa cabi, ei mitään saumaa, mä oon ihan kuistilla. Mutta ei siinä mitään, löysin kuitenkin tänne. Morjes, hei. Pitää olla hiljaa, koska jengi nukkuu. Mutta hei, päästän mestoon, tässä on vieressä baari. Ja. Helvetin halpaa pissi. €50 nolla femmasta ope. Nyt ollaan hiljaa, koska kello on vittu, en tiedä mitä on, mutta mä lähden koisiin, yritän nähdä huomenna.